Viikonloppu Kukkolassa. Oli tavallinen päivää Kukkolassa, kun purilaispure ohjasi punaista saapiaan kohti Jormanlihaa. Jormanliha on hampurilaisravintola syvällä Kukkolan keskustassa. Jormanliha on Kukkolan ainoa ravintola ja se onkin saanut suuren suosion kukkolaisten keskuudessa. Puren oikealla puolella istuu hänen työtoverinsa Rane. Ranskis Rane. Hän ja Pure ovat hyviä työtovereita, vaikka Rane jääkin välillä Puren varjoon, sillä Pure on niin taitava ja maskuliininen keittiötyön tekijä. Radiossa toi toverusten lempiartisti Tuiskun Antti. Betoni irti. Toverusten rupatellessa mukavia, mukavuus keskeytyy poitsujen huomatessa, että Jormanlihaa vastapäätä avataankin uusi ravintola. Vou Pure, tsekkaa tää. Vähäks päheitä, saadaan kilpailua, kertoo Rane innoissaan. Oletko sinä ihan tyhmä? Tämähän tarkoittaa vai harmia Jormahan lihalle, Pure kysyy hieman vaivautuneena. Dude, chill out, tää on siistii, pööttää Rane täpinöissään. Pure facepalmaa Ranelle, samalla ajan saapissa pihaan. Pure ja Rane astelevat sisään Jormanlihaan. Takahuoneessa Pure ja Rane tapavat kanarinta Katjan sekä johtaja Jorman. Jorma puhuttelee työntekijöitä kilpailevan ravintolan vaaroista. Asia lienee nyt sillä lailla, että meillä on tossa vastapäätä semmoni uusi ketjuravintola. Se onpi Mäkki-Make-mätöt. Meidän pitää ne olla nyt tosi hyviä suorastaan mainioita, sillä emmehän haluu menettää tätä Kukkolan purilaisherruutta, puhelee Jorma totisesti. Asia selvä, Jormaseni. Laitetaan snakit tulille. Näin Katja aloitti jormalaisten työpäivän. Purilaispure lähtee tarjoamaan purilaisia tyytyväisille asiakkaille leveä hymy kasvoillaan, samalla Ranen kuuratessa vessanpönttiä puhtaaksi. Pure lähestyy kaunista naisasiakasta leveine hartioineen. Hän ojentaa tytölle purilaisen ja sanoo. Tämä ei liene viimeinen herkku, mitä tulet tänään nauttimaan. Pure vinkkaa vasenta silmäänsä, jotta tarjotnulta paketillisen kananugetteja. Ihanaa, en olekaan saanut vähän aikaa nugetteja, huudahtaa nainen. No, tämähän taitaa olla onnenpäiväsi, Pure kertoo hilpeänä. Oletko muuten käynyt tulla toisessa ravintolassa vielä, Pure tuumii. Olen, mutta älä huolehdi, köriläs. Jormanliha maittaa aina paremmin, sillä teidän majoneesi maistuu niin paljon paremmalta, sanelee nainen. Hehe, mukava kuulla. Meillähän onkin salainen resepti majoneesille, Pure kertoo vielä lähtiessään silman iskua unohtamatta. Tunnit kuluvat, päivät pyörivät, viikot vaihtuvat. Näyttää siltä, että Mäkki-Makeen mätöt eivät ole saaneet jalansijaa Kukkolassa. Mäkki-Make ja hänen työtoverinsa Kokis Keijo katselevat kadun toisella puolelta Jormanlihan kukoistusta. Miksei meillä ole noin paljon asiakkaita kuin noilla hunsvoteilla, tiuskii Make. No arvon Make, mä oon vähän bonjaillut, että jos niillä on niin hyvät majoneesit, niin ne houkuttaa asiakkaita, Keijo kertoo varovaisesti. Lienet oikeassa. Kuuntele minua, Keijo. Minulla onkin suunnitelma, miten saamme majoneesin omiin näppeihimme. Niin jäivät mäkkiläiset pohtimaan juonta jormalaisten päänmenoksi. Päivä jatkuu normaalisti jormalaisten parissa. Rane on siirtynyt pönttyjen kuuramisesta kassalle. Rane on tästä innoissaan, koska hän arvoin pääsee kassalle palvelemaan ihmisiä. Rane on yksin kassalla, kunnes tumma hyypiö astuu ravintolaan sisään. Tumma tyyppi kävelee kassalle varoen, tyyppi laskee toisen kätensä tiskille ja alkaa maarittelemaan. Teidän majoneesit maistuu mun suussa ihan sikahyvältä. Mä haluaisin tietää niiden reseptin, tumma mies kieroilee. No se on niinku vähän aikaa silleen, niin tiedätkö niinku salaisuus, mutta sä vaikutat ranskiksen mittaiselta mieheltä, niin luotan sulle tämän tiedon. Ensiksi. Hiljaa sinä pösilö, keskeyttää Pure Ranen. Ai niin, sehän on salaisuus, ei sitä saa kertoa, sanoo Rane hölmistyneenä. Pure facepalmaa tumman tyypin luikkeessa tiensä Jormanlihasta. Voi perunakellarin prinssinakit, olet sinä kyllä tyhmä, voivottelee Katja. Nyt se on viimeinen kerta, kun Rane sössit. Saatte rangaistuksessa mennä jynssäämään takahuonetta, puhelee Jorma Ranea. Selkkauksen jälkeen lähtee Jorma takaisin takahuoneeseen vaivaamaan lisää majoneesia. Jormalaiset jatkavat työtehtäviä normaalisti. Pure kuitenkin huomaa maassa jotakin. Se jokin on avaimenperä.
Se on noin 15 senttimetriä pitkä, hieman käyrä ja tumma. Pure ottaa esineestä varmalla otteella kiinni ja kääntää sen ympäri. Jahas, tämähän on isoin mitä olen koskaan nähnyt. Miksi kelläkään olisi näin iso avaimenperä? Siinä vielä lukee Mäkkimakeen mätöt, ihmettelee Pure. Työntekijöiden on keskeytettävä Jorman majoneesipuhot, sillä nyt on hätäkokouksen aika. Kokouksessa sovitaan, että Jorman liha tulisi vartioida jatkuvasti, ettei majoneesi leviäisi muualle. Kokouksessa tehdään myös asiakirja, mutta Jorma itse ei voinut tehdä sitä, sillä hänen kätensä olivat yhä vahvasti valkoisessa majoneesissa. Päivä alkaa muuttumaan illaksi ja jormalaisten työpäivä on loppumaisillaan, mutta Jorman lihaa ei saa jättää yksin. Äskeisessä hätäkokouksessa sovittiin, että jormalaiset asuisivat burilaispaikassa ja vartioisivat sitä burgerikanuloilla niin pitkään, kunnes Mäkkimake luopuisi majoneesi haluistaan. Pure ja Rane vartioivat Jorman lihaa ihan kuin omaansa, samalla kun Jorma ja Katja makoilevat takahuoneessa. Aikaa kuluu eikä ketään näy. Yhtäkkiä kuitenkin Rane huomaa puskassa suhinaa. Ranen kanuna laukeaa silmänräpäyksessä. Onhan Ranella hyvä reaktiokyky. Toverukset katsovat hetken aikaa toisiaan, jonka jälkeen he lähtevät tutkimaan puskan läpikotaisin. Wow, tsekkaa tää. Tää jäbä on Mäkkimaken minioni, huudahtaa Rane hieman peloissaan. Siltä vaikuttaa. Paras herättää Jorma ja Katja, pohtii Pure. Pure ja Rane kiiruttavat herättämään Jorman ja Katjan. Pure selittää tilanteen Jormalle matalalla äänellään. Katja ja Jorma tarttuvat kanunoistaan kiinni ja koko Jorman poppoo kiiruhtaa katolle, mistä he näkevät häijyn näyn, Mäkkimaken armeijan, ranskispyssyt varusteinaan. Taistelua ei voi välttää. Taistelemme närästykseen asti, huudahtaa Pure, ja niin alkaa eeppinen taistelu ravintoloiden välillä. Jormalaiset laukaisivat kanunoitaan samalla mäkkiläisten ampuessa ranskispyssyllä. Sekasorun määrää ei voi sanoin kuvata. Ranskalaiset lentelevät ilmassa. Purilaisia sinkoilee joka paikassa. Pure on tottunut leikkimään kanunoilla, joten mäkkiläisen eliminointi käy häneltä leikiten. Mäkkiläisiä on kuitenkin aivan liikaa. Jormalaiset jäävät alakynteen. Sattuu enemmän kuin majoneesirämä silmässä, voivottelee Jorma saatuaan pitkän ranskalaisen suoraan reiteensä. Ei, Jorma, oletko kunnossa? Kysyy Pure hieman hätääntyneenä. Aikani on koittanut. Mutta Pure, lupaa minulle, et anna heille reseptiä. Jorma kertoo äänellä, josta saa selvää, että hän ei selviä enää kauaa. Mutta me jäämme alakynteen. Mitä me teemme? Kysyi Pure itku silmässään, koska hän tiesi, kuinka hänen isälleen Jormalle kävisi. Takahuoneessa on punainen nappi. Paina sitä ja pelastutte, sanoi Jorma viimeisiksi sanoikseen. Pure peittää Jorman kasvot sömpylän puolikkaalla, jonka jälkeen hän kiiruhtaa takahuoneeseen. Adrenaliini virtaa Pureen suonissa, hänen juussensa ranskissateessa. Muutama ranskalainen osuu Pureen, mutta ne kimpoavat pois Puren jännittyneistä lihaksista. Pure syöksyy takahuoneeseen ja painaa raivokkaasti punaista nappulaa. Maa alkaa tärisemään. Lattia Jorman lihan edessä murenee. Maasta nousee suuri, ruskea, majoneesikanuuna. Asesta kuuluu kolinaa sen latautuessa. Kaikki katsovat kanunaa ihmetellen. Seuraa hetki täyttä hiljaisuutta. Yhtäkkiä majoneesikanunan laukeaa jättäen maahan vaan majoneesipäällysteisiä mäkkiläisiä. Mäkkiläiset säikähtävät tästä ja pakenevat kauas pois Kukkulasta ikiajoiksi. Näin on Kukkula pelastettu. Taas saavat kaupunkilaiset nauttia vain jormalaisten laatulihoista. Huudahtaa Pure samalla nostaen purilaisen ilman voiton merkiksi.